Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Mun nimi on Anni ja mä oon tän tallin omistaja ja tänään mä kuvaan teille tallin esittelyvideon. Tallialue on muuttunut tosi paljon ja me ei tiedetä onko tää pysyvä ratkaisu vai rakennetaanko me taas sitten semmonen yksi iso ratsastuskoulu. Ja tätä meidän talli on siis tällä hetkellä yksityistalli ja täällä asuu vaan 6 hevosta. Tallialueen muutokseen liittyviä kysymyksiä voi laittaa tonne kommentteihin ja mä vastaan niihin sitten parhaani mukaan. Ja mitä suuremmitta puheitta, aloitetaan heti vaan tää esittely. Eli tässä missä mä seison on tää tallialueen NS-portti, eli tästä tullaan tallialueelle ja täältä tää sitten näyttää tästä katsottuna. Heti tässä oikealla on kenttä ja mä voisin esitellä nyt sen ensin. Meidän kenttä ei ole mikään älyttömän iso, mutta se riittää meille ihan hyvin. Elikkäs kun kentälle tullaan portista, niin heti vasemmalla on toi selkänousijakkara, jolla tällä hetkellä Riikka istuskelee. Sitten täällä on Siiri, joka on siivoamassa lantaa kentältä. Sitten tässä on Milena, ja Milena on valmentaja. Ja Milena pitää täällä paljon valmennuksia, ja sitten minä voin myös pitää jotkut valmennukset. Mutta suurimman osan mä teen vaan tallitöitä, koska mulle ei riitä aika valmentamiseen. Sitten tässä on mun hevonen Kristo, ja Kristolla ratsastaa tällä hetkellä hänen hoitaja Elina. Ja Kristo on siis andalusialaisori. Täällä nurkassa onkin sitten estekalustoa. Ja sitten tuohon seinään on kirjoitettu siivothan jälkesi ihan vaan muistuksena, ettei kukaan jätä estetä tai hevosen jätöksiä tänne kentälle. Tässä kentän vierellä onkin sitten pupuaitaus, jossa Susanna tällä hetkellä pitelee yhtä pupun pohikasta. Sitten tässä polulla on meidän tallikoira Hugo. Ja itse asiassa Hugo on toinen meidän tallikoirista, meillä on vielä toinenkin koira. Tästä mun takaa pääsin sitten tonne varustehuoneeseen, mutta mä ajattelin esitellä nämä tarhat ja semmoset ennen kuin mennään tonne sisälle talliin. Ihan ekaksi tässä tarhan vierellä tai tässä tarhan tolpassa on kyltti, jos lukee, että älä ruoki hevosia. Polun varrelta löytyy myös kottikärryt sekä pari lapioa. Tästä ovesta pääsinkin sitten talliin, mutta me ei mennä nyt vielä sinne. Ja ovessa on tollanen kyltti, jossa lukee, että tupakointi kielletty. Sitten tässä vasemmalla on ensimmäinen tarha. Tässä tarhassa on tällä hetkellä Nikita, ja Nikita on Knackstrup Tamma, ja Nikitan omistaa Siiri, joka oli tuolla kentällä. Sitten tässä maassa on tietenkin heinää ja vettä. Sitten kun tuolta tarhalta jatketaan eteenpäin, niin tässä vasemmalla on pesupaikka ja oikealla on sitten hoitopuomi. Ja tässä pesupaikalla Krisella pesee tällä hetkellä kouluvarusteita. Tässä hoitopaikalla on Cash ja Cash on siis Vilman uusi poni. Koska Lilli tuli Vilmalle pieneksi, niin se piti sitten myydä, vaikka se olikin Vilmalle niin tärkeä, mutta pituus tulee vastaan, niin ei sitä sitten voi enää ratsastaa. Ja tässä siis Seppo kengittää Käsiä ja Peppiä sitten valvoo sitä, koska Vilma on ilmeisesti sisällä. Tästä mun takaa meni sitten toinen ovi tonne talliin, mutta me ei edelleenkään mennä vielä sinne, vaan me esittelen noi loput tarhat ensin. Eli täältä pesupaikan viereltä löytyy kaksi tämmöistä pienempää tarhaa. Toisessa niistä ei ole tällä hetkellä ketään hevosta. Ja täältä toisesta Candyn omistaja Olivia on juuri taluttamassa Candyä varmaankin sisälle. Ja Candy on siis Shetlandin poni Tamma. Ja tässä on sitten Minna avaamassa heille porttia. Tästä pääsi sitten tuonne kahvihuoneeseen. Ja kahvihuone on myös mun Vilman ja mun miehen talo, mutta sinne pääsee myös tallilaiset sitten aina välillä lämmittelemään ja juomaan kahvia. Ja nyt vihdoinkin voitais mennä tonne talliin. Ihan ekaksi kun tullaan ovesta, niin vasemmalla on Candyn karsina. Ja tässä mun takana tallityöntekijä Hanna just lakasi tätä lattiaa. Ja näissä kaikissa ovissa on siis tommonen nimikyltti. Ja karsinoissa vesiastia. Ja noi ruoka-astiat sitten tuodaan erikseen aina ruoka-aikoihin.
Sitten tästä pienestä nurkkauksesta löytyy tallin heinät ja sitten tässä näiden heinien takana on Nikitan karsina. Sitten Nikitan vieressä asuu Rose ja Rose on Englannin täysiveristamma. Rosen vieressä onkin sitten Cash ja Cash oli tuolla ulkona kengitettävänä ja hän on siis felponi. Ja Cashin karsina siellä siivoaakin Mimmi. Sitten onkin Felixin karsina ja Felix on Norjan vuonohevos Ori. Ja Felixin omistaja Mia siellä sitä harjaakin ja Mia on myös siis mun sisko. Sitten täällä nurkassa on viimeinen karsina ja se kuuluu siis Kristalle. Tästä Kriston karsinan vierestä pääsi sitten tuonne varustehuoneeseen tallin kautta, mutta me ei mennä sinne ihan vielä. Vaan tässä on siis ekaksi tää toinen ovi, josta pääsis tonne ulos. Ja tästä käytävän toiselta puolelta löytyy siis harjapakit sekä yksi satulateline. Ja sitten tämmönen suhelaari, josta Jemina on tällä hetkellä hakemassa suojaa Felixille. Sitten voidaankin mennä tuonne varustehuoneeseen. Heti tuosta oikealta löytyy siis toi toinen ovi, josta pääsee ulos. Ja sitten tässä loimihyllyn reunustalla roikkuu ylimääräisiä riimuja. Näillä loimihyllyillä on siis joka hevoselle oma hylly ja siellä on siis hevosten loimet. Ja tässä loimia juuri ottaakin Annika. Täältä löytyy sitten myös satulatelineitä ja satulatelineiden alta suitsitelineet. Sitten täällä on rehulaari, jossa on kauraa, ruusumaria ja sitten vehnälesettä. Tietenkin sitten myös lavuari, jotta saat urotettua ruokia. Ja tuolla nurkassa noi siniset ruokakupit on siis noiden hevosten ruokakuppeja ja sitten tuossa niiden yläpuolella on pupujen ruokaa. Ilmoitustaululta löytyy sitten hevosten ruumiinosien nimet ja sitten tästä löytyy ruokalistat. Täällä alla on sitten vielä lisäyrttiä, pellavaa ja elektrolyyttiä. Ensiapukaapin alla on omenoita ja porkkanoita. Ja ensiapukaapissa on tietenkin ensiapuvälineitä, eli pinteleitä ja siteitä ja sellaista, kipulääkkeitä ja muuta. Nyt tultiin sitten tästä toisesta ovesta ulos, ja tässä oven vieressä on tollanen kyltti, jossa lukee tallentava kameravalvonta. Seuraavaksi voidaankin mennä sitten tonne meidän taloon. Heti oikealla on siis keittiö. Vasemmalla onkin sitten olohuone. Ja tällä olohuoneessa on Vilma ja Milla. Täällä on sitten meidän toinen koira, Luka. Ja täältä vasemmalta pääsee sitten vessaan. Täällä oikealla on sitten Vilman huone ja vasemmalla mun ja mun miehen Jarnon huone. Kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti pidit videosta. Me nähdään sitten ensi videon parissa. Moi moi!